Moi, olen Jeffrey ja toimin Pelikuru Productions-tiimillä graafikkona, läpipelaajana ja arvostelijana. Levypelisarja on No More Heroes. Ja videoiden tulonopeus on mahdollisimman tällainen aktiivinen, että kun kesällä tulee jopa varmaan 3 jaksoa saman päivän aikana, että jos hyvin käy ja jaksan tehdä niin hirveästi videoita, niin 3 videota saattaa olla saman päivän aikana. 3 tai 4 videota. Riippuu kuin aktiivinen minä olen. Läpipelut alkavat No More Heroes 2. Siinä oli minun esittelyni. Jeffrey kiittää ja kuittaa.